No niin! Lehtivuori! Oho! Olipas siinä syvä ura! Jarrut vähän ääntää! Oho! Ei ihan riittänyt vauhti tohon viimeisen. Joo. Nää on vähän isomtunut nää hypyt. Semmosi. Meinas käydä köpelästi. Hinausoperaatio käynnissä. Otetaan uusi veto. Nyt saa olla tarkkana näiden isojen tuplien kanssa. Ettei keissaile niitä. Onpas vaikea antaa ton uran jotenkin viedä. Luonnollisesti aina vääntää vastaan noissa kohdissa. Tossa meinas käydä äsken köpelösti. Keissasin sen, niin takarengas uppos sinne keissi. Katsotaas tätä originaalia, että minkälaisia ansoja täällä tulee vastaan. No siihen ei ainakaan riittänyt vauhti. Tohon ei uskaltanut edes. Kylläpä nyt jarru ääntää. On kyllä sen kokoisia aina noin käpit, että ihan pikkuvauhdella ei tuu yli. Joo. Kovien poikien hommaa ja tyttöjen ja kaikkien. No niin, mun jarrut lakkas ääntämästä. Eli kun pistää kameran päälle, niin äänet hävis. Eikä taitu? Ei lähtenyt taittu. Siinä on varmaan hyvä ura. Vili kynnet pieni proppi. Aha. Ja eturengas ulos. Wow. Taittuu! Oho! Joo, tätä ei olekaan ennen nähty, tämmöstä reittiä. Tiukkoja oli alkumutkat kieltämättä. Ihan hauska, hauskan olone.
Sinne meni. Takaa kuuluu ääniä. Sehän oli hyvä. Saani vähän kättä vaan. Oh, Sprite. Tää niin sit ollaan lähellä. Joo. On heti äijä aloitti tämmöset tohon. Tuossa näkyy hyvin Toni, toi sun jälki edelliseltä. Ei, toi oli Tonin jälki. Sä olit ylempänä. Hyvä pätkä. Alaspäin. Miksenköhän mä osaan ajaa tota uraa sillä vaan niinku normaalisti? Aina vääntää kropalla vastaan. Päivää. Kyllä tääkin nyt jotain kuntoilua onneksi on, että täysiä. Nee. Ei vaan saa taittua. Outoa, tosi outoa. Jussi on täällä pöpelikossa. En minä painehia. En minä painehia. Mennään. Tämä on kyllä suosikki tällä hetkellä. Mitä?
aseista. Niin. Yeah, boy. Pidä silmät auki. Pysy, pysy! Kuulostaa hyvältä toi lokari. No niin, nyt on lehtivuori nähty ja koettu. Hyvää baanaa, paljon hyppyreitä ja pitkiä hyppyreitä. Ei mitään, hei, jatketaan ensi kerralla. Se on moro!